Tällaista tollasta. Apinamies syö kastematoja mullasta. Joo. Apinamies ei uskalla mennä pelikaani, koska kovat jotka työntässä hangtimin soikan apinan anaalin. Apinamies pakenee baari, sen jälkeen apina menee homo baariin. Joo, apina saat muka tosi kova jätkä. No mun kyrpä on niin kova, et edes tollanen huora ei pysty imee sitä. Lännes on ikä. Apinamiehestä liikkuu sellainen taru, että apinamiehen kyrpä on keltainen amisnaru. Apina panee perseeseen maukkaa. Sen jälkeen apina vuorostaan kyrpää perseen reillä haukkaa. Apinamies vaan jaksaa syödä kobran paskaa. Femma se maksaa, se on tosi kova taksa. Homoillessaan apina puhuu saksaa, ja jos plaksaa, apina sen luonnosta takas maksaa. Apinamiehen perseessä on korkea paine, koska apinan persettä koski homo kaide. Apinamies on vedu, vähän niinku Sepu Yltura. Apinamies pieräsen housu tuli kura, siitä aukes loistava ura. Apinamies on setään nussiva Marsun pania, koska apina on Turtles ninja. Apinan jengi turpaan veti päät kilta, ja nyt pieleen meni apinan ilta. Nyt apinaa vituttaa ja se itkee IC6:sta silta. Apina uhkailee Keravan amiksilla, mutta mitä virka on niillä jätkillä munattomilla. Statein kovin latepani Konstantinopoli ja Beba. Sen kyrpä on pieni Jeba. Apinamiehen elämä on tosi karua, koska apinan kyrpä muistuttaa keltaista amisnarua. Apinamies otti turpaa Jullalta, Iseltä, Vekalta, Verniltä, Isalta ja Allulta. Ja sit apina vielä väittää, ettei satu, koska apinamiehen kyrpä on keltainen amisnaru. Odes.civ.net on homon tekemä sivu. Apinamies hajoaa. Tip, Steiner vipu. Apinamiehen jengi ottaa suihin femmalla. Sillan alla. Yläaste on amisten paikka. Apina veti käteen ja siltä katkes laikka. Apinamies on neunukki ja se on sen paikka. Apinasta tulee ison ATK-maikka. Kun apinamies tulee, kaikki vetää kilpislaidi. Apinamies ei 5-vuotiaista vanhempi kanssa uskalla flydia. Apinan lyönnit ei satu. Muistakaa, että apinan muna on pieni amisnaru. Kukaan ei pelkää apinan posseja, koska apina ottaa hevosilta poskea. Apina otti vaikutteita James Bondista. Apinamies puree stondista. Apinamies sanoo mun nimen, silloin päätin, että sille hintille vittuulen. 9B on amisten luokka. Apina tulee, onneksi mulla on fetissi ruoska. Mä oon se jätkä, joka heittää kovaa katuskeida. Ja Vision gangsta posse mun musankaa bleida. Mä erottunut eduksenkin koskaan feida. Hei apina, Hellfire vikapäkä tulee, muista seiva. Apinamies boardaa amisten laiva. Apinamies pyytää lääkkeitä aivovaiva. Apina menee spora ilman dösä-tsekkiä. Apinamiehellä on rasvainen letti. Jou, apina on kova jätkä, kun silloin stiletti. Apina väittää, että se viljelee ruohoa kotona ja unohtaa, että ruoholle ilmasto ei oo sopiva Suomenmaa. Apinamies pitää selkeä mieli sairaalan. Apinamies pitäis palantaa. Ilkki on muka njöikkien mesta. Sanoo Pelle, joka alkaa tekee kuolemaa kuubalaisista sikareista. Apinamies on läskinörtti ja nössö silleen. Jos oot vailla seuraa, soita Mad Moose silleen. Apinamies vittuilee IC6:sta perse ihan hies. Apinamies on niin läski, et kun se skeittaa, silloin perse kiinties. Don't tell maman porukan pitäis olla varuillaan, jos apinamies tulee ahdistelemaan keltaisella amisnarulla.